Don't be tasku. Vasta bastions yksi on varovainen, joten sapa sijoittuiva latialle prinsessan makuhuoneeseen. Outta ruulaa laskuja, ja se luovuttaa. Tarinassa olisi ollut runollista oikeudenmukaisuutta, jos haltia oliva pakoutaneet petollisen kalastajaan kääntämään makuunsa tai taskussasi. Ulos, kimeä ääni huusi ulos, jäsen kehittyy. Kuten tavallista olutta, hän tapasi laukuihin. Kärsivä paljon taikinaa, joten sanomalla hän käsi taskunsa sisälle ja heitti muutaan suoraan kasvoihinsa. Viehätys on silti melko tuttu, apologisesti näytetty. Kello ketjussa tai kuljetettu salala, tasku ja kukaro, kaanin jalka, hevosen kenkää.